vuorossa juontaja. Sami Kuusela. Sami. No me saatiin 10 minuuttia. Mä tiedän, että on vaikea tulla mun jälkeen lavalle. Se oli vartti sitten, kun sanottiin. Mä haluan mainostaa tässä tätä pyllyjuomaa, että tässä oli sellainen juttu, että tässä ei niinku... Tää on niin hyvin tehty, että viina ei maistu ollenkaan. Seuraavaksi Suomo Killar! Tiedätte, Suomo Killar, joka esittää ensin meidän tänään julkaistun levy Kesä tappaa. Ja sit kun kuulette tällaista... Niin siitä tiedätte, että se levy on loppu ja muut hitit alkaa. Siitä alkaa Mademoiselle Dupont, mutta ekaks täytyy antaa... aika sponsorille. Ensimmäinen kappale nimetään Etola. Etola! Sä olet Eino Etola. Vittu mä sen taistea. Kaikkea muuta. Etola! Sä olet poika Etola. Jotka tekee taistea. Kaikkea muuta. Oh, no!
Kiitos he. Kiitos. Yeah.
Kiitä heille. Tekniska problem. Mademoiselle Dupont, Mademoiselle Dupont.